jos me puhutaan miehistä, jos me puhutaan mieskuvasta yleensäkin, niin ehkä se, mitä se on ollut vielä muutama 10 vuotta sitten, on ollut ehkä tietyllä tavalla vähän kapea. Mä haluan olla tutkimassa sitä, että mitä se miehisyys voi olla vaikka 2000-luvulla, ilman että se historia täysin määrittelee sen. Se on tietyllä tavalla se korttipakka, joka meille on annettu, ja nyt me itse vähän niin kuin napsitaan niitä kortteja, mitä me halutaan viedä eteenpäin sinne seuraavalle sukupolvelle. Miehemalli silloin oli, että miehet oli miehiä ja ne teki kovasti töitä ja siihen aikaan vielä polttivat tupakkaa ja jotkut joi jopa viinaakin. Ehkä se kuitenkin ensimmäinen miehen malli ollut isä. Minun isähän oli kovaa tekemään töitä ja sillä, niin kuin, sillä tekemisellä työllä pystyi kuitenkin sitten ison perheensä elättämään ja nousemaan sitten pienviljelijästä kuitenkin jonkun aika hyvän kokoisen maatalon isännäksi, että se on semmoinen työn tekemisen malli ollut. Isä aina sanoi, että ei ole ukkoin töitä tai akkain töitä, vaan aina on töitä, mitä pitää tehdä. Muuttunut on koko ajan itselläkin, että onhan sitä niin kuin, ensin sitä on kotona asuu lapsena ja sitten kun susta tulee isä, sun pitää olla, siis sähän oot itse sitten vähän semmoinen miehenmalli sitten kuin omille lapsille. Isä oli semmoinen, että se oli kovaa tekemään töitä ja tavallaan niin kuin sitä persoonasta, että se oli aina valmis auttamaan. Kuitenkin isä nukkui tuossa kohta 2 vuotta sitten pois ja muistelko se alako sitten alako keho niin kuin ulkoisesti rapistua, niin silti se oli niin kuin se oli edelleen niin kuin valmis auttaa ihmisiä. Et se ei niin kuin, se ei muuttanut sitä. No silloin kun mä olin lapsi, niin mä jotenkin totuin semmoiseen ajatusmalliin, että mies on semmoinen, joka tekee kotona ne kaikki raskaat asiat ja mies on semmoinen karvainen ja lihaksikas ja oikein semmoinen äijä. Niin mä totuin ja kasvoin semmoisessa mielikuvassa, että mies on semmoinen, mutta sitten kun mä muutin omilleni ja tuli murrosikä ja kaikkea, niin mä tajusin, että mieshän voi olla vaikka mitä muuta kuin semmoinen. Kun on äijä, että ei sen tarvitse olla semmoinen, että miehistä on muuhunkin kuin toksiseen maskuliinisuuteen, niin sitten kun mä sen opin, niin mä koin semmoisen valaistumisen ja se avarsi semmoista ajatusmaailmaa aika paljon. Mun näkemys on, että me eletään sellaisessa kulttuurissa, että me ollaan tosi paljon päässä. Me ollaan tosi paljon meidän ajatuksissa, semmoisessa visuaalikentässä ja yleensäkin puheenkentässäkin. Tosi paljon tällä alueella. Meidän aivot käy koko ajan prosessia. Ja mitä me tykätään tehdä? Ottaa lisää tietoa vastaan ja jatkuvaa semmoista mentaalista masturbaatiota harrastaa tietyllä tavalla. Ja se tekee sen, että me helposti ehkä unohdetaan se, että meillä on tämä niin kuin loppukehokin. Urheileminen ja reenaaminen on sillä aina kiinnostanut. Ja sitten se tietenkin sitä niin kuin tutkailusta niin kuin sitä omaa tavallaan kroppaa, miten se käyttäytyy, kun sen reenaa. Kyllähän se niin kuin kroppa on näyttänyt, että nyt tällä hetkelläkin se näyttää, että kun en ole ihan terve, että et toivukaan niin kuin asioista niin kuin nopeasti. Tai sitten kun sain ensimmäisen infarktin, niin sen jälkeen tuntui, että no, tässäkö se elämä nyt oli. Ja sitten kun sieltä lähti nousemaan, että no ei tämä ollutkaan tässä, mutta että mä tiedän, että mulla nyt on tämmöisiä asioita täällä tapahtunut, niin mun pitää niin kuin suhtautua siihen elämäänkin niin, että mä nautin siitä, mitä mulla on ja mitä mä pystyn tekemään ja minkälainen minä olen. Vielä enemmän hyväksyn se, että
minä en olekaan täydellinen edes kaikkineensa, mutta se on osa minua. Välillä on ollut niitä jaksoja, että vaikka niin kuin reenaaminen ei ole kiinnostunut pätkääkään, ja sitten on välillä tullut se, että ei, että no, pitää aloittaa uudestaan ja muuta. Ja kyllä se ennen niin kuin kaikkea, niin se on semmoista niin kuin mieleenhoitoa. Meillä on 60-70 000 ajatusta päivittäin. Se on aikamoinen rumba, mikä meidän päänkin sisällä käy. Ja sitten jos miettii sitä, että suurin osa näistä ajatuksistahan on samoja, mitä oli eilen. Samoja, mitä oli viime viikolla. Eli se on semmoinen kehä, joka koko ajan kiertää. Ajatuksista tulee myös tunteita. Sitten meillä on myös hyvin samanlainen tunnemaisema. Ja se kaikki lähtee siitä, että miten mä näen itseni, miten mä näen tämän maailman. Miten mä uskon, että nämä asiat on tässä maailmassa. Eli nämä on hyvin vahvasti liitoksissa meidän siihen uskomusmaailmaankin. Mä pienenä tykkäsin kaiken maailman satuelokuvista ja kirjoista ja tarinoista, ja mua viehätti tosi paljon ajatus asioista, mitä ei välttämättä ole maan päällä oikeasti. Ja mä aina mietin, että voikohan tuolla jossain olla joku valtava mustekala, tai onko olemassa merenneitoja, tai mitä jos jossain on dinosauruksia. Mä oon aina miettinyt tämmösiä. Ja sitten jossain kohtaa mä törmäsin netissä merenneitoharrastukseen, ja mä katsoin, että vau, että hei, että nyt no onhan niitä olemassa. Viehätyin tosi kovasti tuosta harrastuksesta. Sitten mulle vaan pomppasi mukava tilaisuus ostaa itselle tuommoinen pyrstö, ja sitten se paketti tuli postissa, ja siitä se uskentelu sitten lähti. Jotkut laulaa niin karaokea suihkussa, niin mä oon ollut pikkupoikana se, että vanhemmat lähti kauppaan, niin mä laittoin MTV päälle ja mä tanssin kotona. Ja sitten kun ne tuli, niin äkkiä telekkari posti, joo, ei tässä mitään. En tiedä miksi, mutta sitä niin tavallaan häpeisi, että jos mä tanssin ja iskeä äiti näkee. Mutta ehkä siinä varmaan oli semmoinen sitten taustalla se, just, että eihän, ei miehet tuommoista harrasta ja muuta. Että se just tavallaan se joku takara on semmoinen tietty häpeä asia siihen. Jos me ollaan liikaa siinä päässä, niin mehän löydetään kaikki mahdolliset viat itsestä, mitkä on mahdollista löytää. Ei tarvitse mennä jokaisella peilin eteen ja katsoa silleen, no niin, koko keho on viallinen. Ja tässäkin me tullaan taas mun mielestä siihen, että missä se meidän linssi on, minkälaisessa toiminnassa se on. Esimerkiksi sosiaalinen media. Koska me ollaan vertailevia otuksia, meissä on peilisolut, jotka koko ajan katsoo ja skannaa ympäristöä, että hei, miten mä sijoitun tähän yhteisöön? Ja nyt kun me otetaan siihen yhteisöön periaatteessa koko maailma, me seurataan ihmisiä, jotka on vaikka tosi menestyneitä tai täydellisiä kehoja sun muuta. Sitten me mennään siihen peilin eteen, me katsotaan sitä omaa kehoa. Niin se harvon se todellisuus kohtaa. Me jäädään niin sanotusti jälkeen siinä sosiaalisen median vertailussa. Kun katsoo jostain Instagramista muita miespuolisia lajin harrastajia, niin siellä on marmori sixpackit ja kaikki mahdolliset, että ollaan niin lihaksikkaita ja itse on paljon hoikeampi, niin kyllä se oli aluksi silleen, että hei, että mä en ole samanlainen, mutta ei se haittaa. Mitä esimerkiksi meillä miehillä voisi olla hyvä tutkia on se, että meissäkin on monenlaisia piirteitä, meissäkin on monenlaisia puolia, jotka ei ole välttämättä meidän historiassa päässyt tulemaan näkyväksi. Mäkin olen kuitenkin tehnyt sitten erilaisia, just että kun ollut ovihommissa ja ollut miesviihdyttäjänä ja näin, niin se varsinkin miesviihdyttäjän roolissa ammatissa, niin siinä kun laitat itse siihen niin alttiiksi kaikille arvostelulle, niin siinäkin vaan piti se skenaario käydä tai niin kuin ajatus läpi, että edelleenkin, että mä en voi kaikkia miellyttää, jokaisella on oma mielipide. Ja that's it, että nämä sinut itsesi kanssa, niin sitten se välittyy mulle, ja jos joku ei niin välitä sun kropasta, niin en mä sille voi mitään. Kyllähän siinä tietenkin siinä nyt alussa niin kuin kävi sitä, niin kuin sitä ajatusta, että no miltäköhän mun pitää näyttää. Mutta sitten aika nopea se onneksi sai käyttöä itsensä kanssa läpi tosiaan se just, että
sä oot semmoinen kuin sä oot ja teet sitä juttua se, niin kuin sä itse haluat, niin silloin se välittyy, silloin sä pystyt seisoo sen asian takaa. Tulitaide. Se on semmoinen, mikä aika hyvin opetti mulle semmoisen esiintymisen taidon, että kuinka ollaan ihmisten eessä, tehdään jotain tiettyä ja pystytään niin kuin tarjoamaan ihmisille semmoisia kokemuksia, mitä ne ei välttämättä muualta saa. Kyllä mä muistan semmoisia hetkiä, että mä oon ollut siellä ennen esitystä verhojen takana aivan hirveässä paniikissa, että mä en muista puoliakaan mun esityksestä ja esitys alkaa puolen sekunnin päästä ja mä oon aivan paniikissa. Ja ne semmoiset tilanteet on opettanut mulle tosi hyvin semmoista, kuinka niin kuin rauhoittaa itseä ja kuinka selvitä tommosista tilanteista silleen positiivisen kautta. Ja mä opin silloin epäonnistumaan ja näyttämään sen muille. Ja siinä kuitenkin sitten niin taustalla, että mä oon niin aikaisemmin, että mä oon niin osaan, että innohnut esiintymistä tai sillä lailla, niin että on se valokeilas. Tämä on niin just sitä, että nyt on niin sanottu, että joko mä niin tavallaan anna se pelo olla päällä, tai mä voitan sen pelon. Että mä niin laitan itteni niin alttiiksi siihen ja muuta. Ja oli Porissa esiintymässä ja sitten oli esiintynä ja lähi sitä keräsin kimpsut ja kapsut ja lähdin sitten sinne takaosan kävelemään, niin siinä sitten naishenkilö koskettaa niin näin sormella mun niin näin rintalihaksen päältä ja sitten se toteaa se kaveri, että kyllä se on ihan oikein. Että sitä on myös olemassa, että ei ole vaan sitä, että naisia niin häiriköidään ja kosketellaan, että kyllä sitä niin kuin miehetkin kohtaa, mutta sekin on mun mielestä se on tietyllä tavalla vähän niin kuin semmoinen vaiettu asia. Se lähtökohtaisesti koetaan, että se on ok, että ja miehet haluaa sitä, että niin kuin naiset tulee ja reppii tyyli vaatteen päältä ja koskettelee, niin ei se välttämättä aina näin ole. Oikeastaan voi sanoa, että se minun lähihoitajan työ on tullut itselle paljon omaa elämää, omaan tämmöisen niin kuin, myös siihen kehon muuttumiseen niin kuin semmoisia eväitä tai semmoisia hyväksymisiä. Sä huomaat, että sä et enää pysty johonkin asiaan, tai se ei käy enää niin kuin nuorempana niin sukkelasti, tai et taivu mutkalle joka paikkaan. Mä vaan ajattelen niin, että no mä nyt luovun tästä tämmöisestä toiminnasta. Silloin kun sä pystyt ajattelemaan, niin kuin tuolla työssäkin on nähnyt ihmiset, kun ne hyväksyy sen, että nyt on tullut aika luopua, niin sinun vanheneminenkin on helpompaa. Paljonhan meidän ajassa on tämä termi toksinen maskuliinisuus ollut aika vahvasti läsnä. Ja mun mielestä on tärkeää, että epäkohdista aina myös puhutaan ja niitä tuodaan näkyviin, mutta jotenkin tosi vähän on nähnyt keskustelua siitä, että mikä on sitten se eheä maskuliinisuus. Miehisyyttä, niin se, että mun mielestä se on semmoista niin kuin tervettä tasapainoa niin kuin maskuliinisuuden ja feminiinisyyden niin kuin kanssa. Että ei, niin kuin mun mielestä kummankaan ei tarvitse olla niin kuin se, niin kuin, että se on vaan tätä tai vaan tätä. Että se, niin kuin, sinä voi olla niin kuin molempi, että sä voit olla niin kuin vahava, mutta sä voit olla herkkikin. Mun mielestä miehinen mies on semmoinen, joka uskaltaa itkeä. Mä ajattelen, että se ei ole semmoinen miehinen mies enää nykypäivänä, että se just hakkaa halkoja ja tulee kaikki päivät tappelee karhujen kanssa, vaan se on ehkä semmoinen, joka uskaltaa ja pystyy tekemään asioita, mitä se haluaa tai kokee parhaaksi. Mutta se, että tämä on tämä elämänpolku yhtä oppimista koko ajan, että koskaan tässä ei ole palaamisen. Meillä on kaikilla omat taustamme ja omat asiat, mitä on ja elämässä on muokkautunut, mutta mehän ollaan just sillä hetkellä, niin kuin me tässä ollaan, niin just semmoisia, miten ne asiat on meidät niin kuin muokannut ja niitä voi sitten, jos kokkeita on tarvetta, niin muokata sitten lisää.
kyllähän varmasti niin yksi haastavista tekijöistä on se, että on ehkä ennen opittu se, että ei välttämättä pystytä puhumaan just niistä asioista, mitä koetaan sisälläpäin. Eikä se puhuminen ole ainoa juttu, että puhuminen on vain yksi ilmaisumuoto. Sitten jos mietitään sitä, että se on kaikilla tavoilla ehkä ollut jossain aikakaudessa tukahdutettu, että ei ole pystynyt ilmentämään sitä tunnetta, joka pyrkii kehosta tulemaan läpi, niin sitten se on ehkä tässäkin ajassa vielä läsnä. Se ehkä on semmoinen, se tunteesta puhuminen ehkä on semmoinen asia, mitä ei ole hirveän paljon käsitellyt. Ja en mä muista, että lapsuudessakaan hirveän paljon niistä puhuttiin, eikä sitä ole niin kuin, ei tänä päivänäkään välttämättä niin kuin avaudu niitä tunteitaan. Että mä olin varmaan joku 12 ikäinen, niin isä totesi silloin, että, että miehet ei itke. Ja se oli niin kuin samaan tien, että asia selle. Ja jos isä näin sanoo, niin miehet ei silloin itke. Ja se on vaan se, että mä oon sitä asiaa kantanut sitten vähän niin kuin turhankin pitkälle. Että se on edelleenkin, että mä oon kohta 40, niin se on edelleenkin semmoinen asia, että mä en kyllä kovin herkästi itke. Ja se ei ole mikään, niin kuin, taas se, että se ei ole nyt tässä niin kuin, mikään kehumisen aihe, vaan se olisi niin kuin, siitä niin kuin, tullut mulle semmoinen niin kuin, lukkojuttu, että ne, tavallaan ne padot pitäisi saada murrettua. Kyllä kai ehkä semmoinen oli sanottuna, että eihän ne miehet itke tai jotakin. En minä ole semmoinen kuitenkaan hirveän kova itkemään, mutta tunteita on semmoisia, että nyt tulee itku. Ja jos niin kuin televisiota tuossa rouvan kanssa katsotaan, niin jos minua itkettää, niin mä mieluummin lähden tuonne johonkin hoilipää tekemään tästä näin, että en ehkä näytä sitä niin, mutta niin miksi mä en näytä sitä semmoista itkemistä, niin en osaa kyllä ihan tarkkaan sanoa, että miksi minä en sitä tee. Ehkä se on sitä semmoista, ehkä se on sitten sitä miehekkyyttä, että no ei. Ehkä se jossakin sitten, että no ei ne miehet itke tai ehkä ei halua näyttää sitä ihan sitä syvintä herkkyyttään, kun ihan niin kuin tällä että nyt itkisi. Minusta se on kuitenkin aina niitä tilanteet, milloin tuntuu, että itkettäisiin, niin sitä on niin kuin herkistyy sillä tavalla, että nyt. Ja ehkä siinä on semmoista kasvamista ja oppimista olisi vielä itselle, että itkee sitten, kun itkettää. Kyllä minusta se kuitenkin puhistaa sitä omaa olua sitten taas sekin, että kun sä itket silloin, kun sulla on se tilanne, niin näyttää, että minullakin on vielä edelleen oppimista tässä. Että se kuulostaa pöljältä, mutta mulla on tuolla niin takaraivossa se ajatus vielä, että mun pitää olla niin se kova. Että mä en voi murtua, että jos muut murtuu, niin mun pitää olla se, joka piättelee sitten niitä palasia. Että jos minä romaahan, niin sitten se koko paketti romahtaa. Se on se ajatus mulla. Sehän ei ole näin, mutta se on se ajatus, mikä mun pitäisi saada murrettua. Se tukahduttaminen, se on tosi kehollinen prosessi myös. Jos me lähdetään tukahduttamaan, niin sitten me tukahdutetaan kehon luontaista tapaa olla. Ja me pystytään päästämään niistä vaikka surusta niin kuin irti sillä, että me annetaan sen suruun tulla. Jotta me voidaan muuttaa mitään, niin meillä on oltava rehellisiä siitä, että mistä asiat johtuu. Ja ihan jo sillä, että me ollaan samojen asioiden äärellä. Mulla ainakin tulee heti niin kuin automaattinen kunnioitus muita ihmisiä kohtaan, että hei, siistiä, että olette tulleet tähän. Siistiä, että teillekin kiinnostaa nämä asiat, että mulle ei tarvitse yksin miettiä näitä, vaan me voidaan yhdessä pohtia tätä, että mitä se miehisyys on. Tämä on se työ, mihin mä itse kannustan sekä itteni, mutta myös
ihmisiä, kenen kanssa teen töitä. Muodostetaan uudenlaisia käsityksiä, muodostetaan uudenlaista sisäistä puhetta, koska se ei pelkästään vaikuta mun elämään, vaan se vaikuttaa myös niihin ihmisiin, kenen kanssa mä oon yhteydessä. Mun lapsi, mun puolisoon, siihen yhteisöön, missä mä asun. Että se, me koko ajan heijastetaan ja vaikutetaan sillä omalla olemisellamme niihin lähi-ihmisiin. Niin miksei me tehtäisi sitä sisäistä puhetta ja myös sitä ilmentämistä niin pikkusen semmoiseksi kehittäväksi. Ja jälleen kerran se ei tarvitse olla täydellistä, me tarvitaan myötätuntoa, mutta mikä viesti mä haluan välittää on se, että se on mahdollista luoda sitä uudenlaista näkemää itsestä. Äijäpalettiporukkahan on siis sillä tavalla hitsautunut hyvin yhteen, että ne siellä on niin kuin sillä tavalla samanhenkisiä, samanlaisia uskallikkoja, heittäytyjiä ja tämmöisiä samanlaisella ajatuksella varustettuja miehiä, jotka niin kuin annee itsensä likkoon tällä tavalla. Ja sehän vie mukanaan sitten tuommoinen, kun se niin kuin sä ensinnäkin, niin kun, että sä pystyt tekemään tätä siitä huolimatta, että minun vartalo ei ole palettitanssijan vartalo. Ja siitä huolimatta, että se meidän tanssiminen ei ole palettitanssia. Meistä on mukava siihen heittäytyä siihen. Ja nimenomaan sen takia, että ihmisillä on hauskaa, kun me ollaan tuon näköisiä. Me pyöritään balleriinat siellä palettihamme päällä. Minä en ole ainakaan koskaan sillä ajatellut, että minkä näköinen minä olen siinä. Onko minun vartalo sopiva tai onko niin kuin mitä ne ajattelee, mutta mä näen, että kun ihmisillä on hauskaa, niin minusta se on niin kuin mukava tehdä sitä. Siis jos ajatellaan, että oppii hyväksymään ihtiä, niin se on opettanut sitä, että ensinnäkin sen on hyväksyt, että sä oot tuommoinen, ja hyväksyt sen, että sinun taas ei se tanssi onnistu niin kuin sitä ajatella sitä palettitanssia. Se on justiin sinulle hyvä se, miten sinä teet sen. Eikä tarvitse, meillä ei ole koskaan, niin kuin, meillä on esityksiä ollut paljon, niin koskaan ne ei ollut täydellisiä. Mutta ne on meistä ollut hyviä. Ja se riittää. Mä itse koen sen tosi tärkeäksi, että me miehet opetellaan olemaan toisten miesten kanssa. Rehellisesti, aidosti läsnä. Ja se voi olla se ensimmäinen harjoittelukenttä, että me esimerkiksi miehet kokoonnutaan yhteen. On se sitten nuotion ääreen, on se sitten saunailtaan, on se mihin tahansa. Mutta just se, että siinä on jonkinlainen semmoinen yhteinen intentio, että hei, voidaanko edes hetki olla ilman kuoria? Voidaanko jutella? Voidaanko jotenkin jakaa näitä meille tärkeitä asioita? Me miehet välitetään toisistamme. Meillä on huonompi kuntoista porukkaa, että meillä on kaikki ei ehkä kykene samanlaiseen suoritukseen, mutta meillä ei koskaan niin kuin sen takia hylätä kettä, että se ei enää pysy tahissa. Me kehitetään joku oma rooli niille, tai meidän nyt edesmennyt mies, joka sokeutui jossain vaiheessa, niin me kehitettiin sitten semmoinen rooli sille, oman rooli niihin esiintymisiin, että se pystyy olemaan mukana niin pitkään kuin se jakso on. Semmoinen muistikuva silloin, kun isä oli se aika loppuun, että se kaatui ja loukkas itsensä ja tuli semmoinen hetki, että mun piti oikeasti ottaa se sylli, kantaa hissi ja hissillä auto. Niin mä muistan siinä hississä sen, että kun isä on niinku, tavallaan niinku lapsi mun sylissä, niin että kuin niinku oikeasti niinku kovaa paikka se oli varmasti hänelle, mutta niinku itselle tuli tavallaan se, että tämä on niin vähän niin kuin mä maksan niin pelejä takaisin, että se on mua kantanut, kun mä oon ollut pieni. Ja se, että toivottavasti onneksi mä oon niin tavallaan fyysti siinä ja niin terve itse ja fyysti siinä, kun mä pystyn niin kantamaan isää. Niin se oli tavallaan, kun se oli hieno hetki, mutta sitten myös semmoinen vähän, että oikein niin tietyllä tavalla tiedä, että miten mä niin reagoin. Että se on se sun niin kuin idoli ja mieskuva siinä niin kuin sun sylissä. Niin, se on auttanut mua, niin mä autan sitä.
niin se mun mielestä siinä niin kuin kiteytyy tavallaan se tärkeä juttu, että minkä opios on saanut isältä. Me ollaan samanvertaisia, me ollaan saman asian äärellä. Kukaan meistä ei ole ylempänä, mutta se tarkoittaa myös sitä, että kukaan meistä ei ole alempana. Eli jotenkin se, että helposti ehkä tämmöinen suomalainen mentaliteetti on se, että niin kuin minä en saa nostaa itseäni ylemmäs, mutta minä saan laskea itseäni alemmas. No, avun pyytäminen on semmoinen ollut just, että se on niin kuin, se ei ole ihan mennyt käsikään se sen, että mä mielellään otan muuta, mutta sitten niin kuin pyytän muuta apua, niin se ei ole aina ollut helppoa. Sekin on semmoinen siihen, mitä niin kuin opetella, että ollut elämässä erilaisia tilanteita, missä on apua tarvinnut, ja se on niin kuin jännä taas se, että niin kuin sitä ensin alkaa, että mä en halua vaivata ketään tai häiritä ketään. Sitten kun se tulee, sä saat se tavalla tai toisella pyytää avun ja sä huomaat, että hei, nuo ihmiset on valmiita auttaa sulle. Niin sehän taas vapauttaa hirveän paljon. Mutta sekin on tietyllä tavalla takaravus, että se, että ennemmin mä autan kuin pyydän apua. Miehille voisi sanoa se, että uskaltakaa. Siis elekää jääkö kuitenkaan siihen semmoiseen perinteisen miehen malliin, vaan uskaltakaa kokeilla kaikkia, kaikenlaisia. Me miehet pystytään moneen. Ja uskaltakaa olla omia ihtiänne. Ei teidän tarvitse olla niinku sen kovempia, eikä kuin mitä te itse olette niinku omissanne. Mutta rohkeita, rohkeasti uskaltaa. Ja se ei tarkoita sitä perinteistä miesrohkeutta, että mä menen vaikka läpi harmaan kiveen, vaan niin kuin näyttää semmoista vähän herkkyyttäkin. Viesti miehille. Ollaan semmoisia kuin ollaan, ja sitten myös annetaan muiden miesten olla semmoisia kuin ne on. Ja se, että niin kuin enemmän, niin kuin, että miehetkin voidaan niin enemmän käyttää, että hei, että tsempata ja tueta toisiamme, kuin se, että me poletaan alas toisiaan. Niin enemmän sillä, niin kuin, että hei, että lähetään sitten, että hyväksytään itsemme, jos joku asia vaan tehdään, mutta sitten niin kuin, että myös niin semmoinen yhteisöllisyyttä enemmän, että niin tuetaan ja autetaan. Että ei se ole keltä pois se. Se varmaan on pähkinäkuulissa. No mä ehkä haluaisin sanoa, että uskaltakaa olla omia itsejänne. Älkääkä ajatelko, mitä muut sanoo tai mitä yhteiskunta yrittää teille tuputtaa. Kyllä se ydinviesti ehdottomasti on se, että meille miehille, että palataan juurille, muistetaan sitä meidän historiaa, menneisyyttä, kunnioitetaan niitä, jotka loi polkua ennen meitä. Kunnioitetaan myös meidän paikkaamme tässä kokonaisuudessa. Nyt on meidän aika, nyt on meidän mahdollisuus muokata pienen verran tätä ihmisyyden historiaa, joka me sitten ojennetaan seuraavalle sukupolvelle eteenpäin. Ja se pieni, mitä me pystytään, niin annetaan siihen kaikki.